Kaikki tiedätte, että päivä tulee koittamaan. Mitä voi sanoa tästä? Siis, oikeesti. Siis tää on nyt ihan mä, joka puhun tässä. Mä en oo nyt silent uhrautuu silent, vaan ihan se tavan normi silent. Jos sellainen sato edes olemassa, mut silti. Siis oikeesti. Pahinta on tässä vielä, että mä en tiedä yhtään, milloin tää on mennyt. Tässä on 6.06.2011. Mä oletan ja todellakin toivon, että se tarkoittaa, että niinku, tää menee vasta niinku parin kuukauden päästä pilaan. Koska tää on nimittäin ollut vuoden alusta asti jääkaapis odottamassa sitä päivää, että mä... Onks mulla roiskeläppä? Siis puhtaasti roiskeläppän voimalla vedän nyt tämä. Ja, joo, siis... Sainen tuhrautuu on tässä sitten. Tässä saattaa olla ehkä viimeinen jakso. Siis vaan sen takia, mä en tiedä selviiks mä tästä. Mä muistatte mitä viimeksi tapahtui. Ei, nyt on okei. Ei vittu. Ei, tähän tuoksu hyvää. Ei vittu. Tää marjaisa tuoksu niinku peittää nokkelasti tän energiajuoman hyvin pettävän, mutta silti suloisen tuoksun. Että todellakin tuoksuu niinku marjalta. Mut maistuuko sitä marjalta? Ja sit kaikki, jotka niinku hygienia-asioista kyselee, niin tää on pesty viime kerrasta. Joo, voi ne pikkupennut ihan kauhuissaan mun puolesta. Voi vittu. Tää on kauhea. Ei vittu, oikeesti voi saata. Mä en tykkää ollenkaan energiajuomista. Sit tulee tää, kui paljon tässä on. Tää on B plus B. Cranberry taste. Onks cranberry vadelma? Joo. Korkea kofeiinipitoisuus. Ai ai. Varoitus. Aloita juomista ennen nukkumaan menoa. Ei lapsille, odottaville. Äidille, kofeiinia herkkää henkilöille. Mä toivon, että mä en oo mikään noista. No, ei voi mitään. Skool! Ei vittu! Anteeks mun kieli. Ei vittu. Hyi saatana, hyi. Oikeesti ei. Tää ei enää vetänyt. Tää ei enää vetänyt. Nyt loppu. Vittu ei maistu. Se maistuu. Siis se maistuu niinku marjalta, mutta tai vadelmalta niinku se alkumaku, mut sit tulee tää niinku ihan kuin joku olisi niinku ottanut tollaseen puudutusruiskeen ja niinku ruiskuttanut sen sun niinku suuhun. Et se on niinku se osittain puutunut, mut oh.
Ruiskelen, että kerron, että kaikki tulee hyvin. No. Tämä on surullista, kun meikö aikuinen mies tässä hukuttaa surujensa ruokaa. Ei. Ei helti, oikeesti. Siis tää on, mä en taju, miten sellaiset satana pikkujonnet vetelee tällaista. Siis mä en ymmärrä. Mä en taju. Tää meni ainakin kertaheilun roskikseen. Tiedättekö, mikä tässä on pahinta? Mulla on vielä toinen jäljellä.